Moi! Tässä videossa me pelataan Braveria. Joo. Niin, eikö solo showdownia vähän. Käymekääkä, jos ääni ei kuulu hyvin. Mä silti kiljun tästä näytöstä. Oh shit, when menet, who are you? Tilaa kanava ja laita like. Kommentoi. No kommentoi myöskin. Kommentoi vaikka laitoi like. Tosta niitä sai vähän turpaan. Niitä sai turpaan. Belle tulee. Nyt tää on jotain Belle-jahtia. Onks tää Belle-jahtia? Belle. Belle antoi mulle kuben. Ja mulla tää Jackie-skini noobikäyttäjällä. Pelataan noobikäyttäjällä. Tää ei oo mun pääkäyttäjä, mutta mä pelaan tänään mun noobikäyttäjällä. Lähetään karkuun vähän HP:t. Toivottavasti tuolla jo ketään sentään ei oo. Joo, käymekääkö jos kuuluu ääni huonosti. Mä silti kiljun täällä. Hei, Jackie. Otappa tosta vähän turpaa. Nyt on jotain bullijahtia. Mä oon Hippa ja Hippa voitti. Joo, peukku alas. 10 pokaalia. Liittykää mun jengiin. Täällä puhutaan englanniksi. Joo. En oo kovin hyvä kirjoittaa englantia, mutta on hyvä puhua. Siitä toinen matsi. Tuolla näkyy toi Jackie-skini, mikä mullekin on. Let's go, ketchup! Jackie on vähän peestä, kun se sanoo let's go, ketchup! Vähän Jackie boy. Sano sille Jackie boy, Jackie boy, Jackie boy, boy, boy. Jackie boy, Jackie boy, Jackie boy, boy, boy. Joo. Sellaista meininkiä. Tuolla on iso tappelu. Barreli vs. Sam. Sam veti turpiin Barrelille. Ja mä otan vielä Samilta kubet. Haha, Sam kuoli. Holy shit. Rikon ammukset tuli sieltä. Pysäytetään noin, niin se ei pysty niihin. Toi super on siitä hyvä, että kun se pomppaa, niin se ei pysty vetää sitten damakea muuhun. Niin. Peukku alas. Jälleen. Puhelimen kainalolle. Starter Roppi, please anna legennyt edes, no superraset. 50 noita tehopisteitä, pystytkö mä päivittämään jo jossa Jackie, no mä tykkään kyllä pelaa Jackiella, niin päivitetään nyt tuhlasin nyt, mikä on tässä tein 80 HP Jackiella. Joo, mulla on idea kyllä. Käymekääkö tää on mun noobi akkovaa. En tiedä mikä pitkä video kestää kyllä. Laakku 14, mä lataan tätä. Holy shit, window menet, who are you? Tosta eka kube istudella pupalla upillelu. Jackie boy pyöri siinä. Kiitti Colette, avasit mulle kubeboksin. Kiitti vielä annoit tapon. Pulla pupilli.
Siitä Jackie emokee. Jackie voi laittaa emokee. Hei, mene karhu pois. Mä autoin vähän rosaa jakan kuben. Se jäät nyt sinne lukkoon. Tuuppas kängellä mi hakee sitä kubea hylmässä. Sä damakee. Mikä hylmä rosa? Sä damakee. No onneksi mä vedin se pois ja annoin tapoon vielä. Ulla bulla buu buu bulla bulla buu buu. Shelly boy. Joo, mä kutsun Shelly boyks. Shelly on boy. No siitä. Se onkin 3 kubea louletta. No matsi loppu, niin ei saada kubeja. 716 pokaalia. Eiköhän mennä nyt tunne edes vähän aikaa pelaa kännykäyttäjällä. 20% kun se servi. Bulla buu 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 buu. Tässä on mun Probux-käyttäjä. Tätä on Dynamite. No. Mulla on täskin Dragon. Mä esittelen ehkä mun rämäpät. Siinä oli mun rämäpät. Kattokaa mikä mulla on täällä. Minotaurus ja Bujo. Solo Showdown. Siitä Solo Showdown laulu tulee. Solo Showdown on paras pelin muoto. Mi. Blablabatu. Blablabla. Mä kiljun, jos kolle tappaa mut. Mä lähden nopeasti karkuun. Please, anna nyt 1 tappo, vaikka booster. Tapetaan booster tosta kohta. Joo, siitä pompattiin. Ei tossa oo 2, mä pystyn pomppaa 2 kertaa lälläsillä. Ketkä osaa pomppia näillä Dynamitein iskuilla. Toi katsekin oikeesti on kiva. Sillä on kiva pomppia. Ei, mulla on 1 kube ja tolla on 9. Koska se sai 1 kuben lisää. Toskin jekkubommi. Sillä on ihan torkee vähän HP. Please! Kumpi kuoli eka? Ei kakkoseks. No aivan kohta saadaan tämä taso. Joo, saatiin vähän pokaaleja. Se ilmainen tarjous. Tehopisteitä. Miksi tehopisteitä, kun mulla on 57 025 tehopistettä. En mä tarvitse, mulla on niin paljon jo. En mä halua tota ostaa. Katsotaan, jos me saadaan joku tällainen. Haluan tänne. En mä saa mun pitää olla shock sillä kultaränkillä. Mulla on vasta sillä ekalla ränkillä, se ei lähellekään. Mikä me otetaan? Kerro kommenteissa minkä haluat. Ei ainakaan tätä, koska siihen tarvitsee kerran rankin. Täällä ruma sitä ainakaan ei oteta. Täällä on lisää vielä, täällä alemmalla tasolla. Eikä otetaan täällä haalit.
Oi, nää on hienoja. Mä ottaa jonkun tästä. Nyt mä kehään. Kato. Mennään legendaarisiin. Ei itse asiassa fiksumpi mennä tänne. Sitten katoi. Ja täällä on näitä emoteita. Nää on oikeesti hienoja. Mikä ne otetaan? Mä tykkään käyttää suurgeeni, otetaan tää. On siitä saatu tollanen. Katsokaa. Siinä on nyt tollanen emote. Saanko mä paippekylen ihon? Mikä otetaan murretis? Musta tulee superlägy! Otetaan vaikka tää bossi. Joo, ne pelaa 2 pelaajaa, please se 3. En mä oo pelaa 2 vs 1 robottipelimuoto. Milloin se tulee se 3? Hei nyt, kiitos. Pulle papane! Siitä tuli hyviä pelaajia. Tää on hieno emote. Muutos. Käytetään tota emotea, nyt tää on niin hieno. Mä oon hyvä murretiksellä. Mennään pakoon. Tää oli vähän huono valinta kyllä. Joo. Siitä ketään toi ainakin. Ketään tollanen. Siitä voitto. Anteeksi, jos en puhunut vähän aikaa. Keskityin enemmän tohon matsiin. Mikä seuraavaksi Tavikaki-jakka. Terako voisi olla aika hyvä. Milloin matsi alekaa? Hei, 1 pelaaja. No, kiitos 3. Vielä tää.
Ei, miten huonot pelaajat. Mä tekin rakon sen takia, että tää superi on hyvä. Ota siitä vähän turrepiis. Apua. Mulla on 1 HP. Apua. Anna robotti nyt vähän edes armoa. Please, älä. Suoja. Sitten pulalalala. Huise. Siinä on vähän liäkkiä nyt. Apua, muhun tulee liäkkiä nyt. Apua, mä kohta kuolen. Mun pitää vähän aikaa hiilaa. No mennään tappaa toi. Sitten mennään robottiin päin. Siitä tuli toi bossi. Toi bossi on nyt vihainen. Angry. Walalalalala. Tuntuu ihan siltä, että se tulisi, mutta se ei tullut silti. Ei koko ajan näitä tulee. Ei, tää on ihan mahdotonta. Please, älä enää laita niitä. Apua! Tää on ihan törkeä vaikea, kun noi on niin nuubeja noi pelaajat. Eikä se oo mitään järkeä, noi on niin nuubeja, haloo. Joo, tosta novie mokee. Apua, toi on tosi nopee. Mene pois! Noi, tää on niin Oh shit, Windows menee huariin. Et voi. Mä menen... Toi vieläpä voi rikkoa noi suojat. Toi on paha. Toi oikeastaan tosi paha. Shelly kuoli tosta. Mäkin kuoli. Kiva. Tosta Shelly hoitelässä. Sillä on 32 HP. No ei se voi. Miten nuubeja noi oli? Katso taas miten nuubeja. En tonne. Tänne. Siitä toi. Miten huono. Ja mä oon vieläpä näin hyvä. No. Hei. Kiitos kun katsoit videoa. Ei kun morjesta. Nähdään uudessa videossa. Heippa.